Moi ja tervetuloa uuden Foodraft-jakson pariin. Taas mennään, tänään on taas Twistillä. Ja Twist, joka mä valinnut, on sitten pisimmät tiukset Foodraft. Ihan sen takia, mä tein tuossa aikaisemmin Kalium Foodraft, nyt sitten siitä vastakohta totta kai. Aika simppeli twisti. Jos sulla hiuksia päässä, droppaa tää videon tykkäys. Tulee myös kanava, jos oot vielä uusi täällä. Koko Foodraft soitosta videon kuvauksessa. Että jos missä sitä aikaisempi jakson, niin sinne vaan klikkailemaan, chiikailemaan, näin poispäin. Mutta tästä kuitenkin lähtee Coinsale totta kai, ja sitten vaan formaa. Ja tämän päivän formavalinta on sitten, otetaan toi 442 flat. Mä tykkään ihan tästä formasta. Elikkä tilaa myös kanavassa, oot vielä uusi täällä. En mä tiedä. Niin. Et missaa videoita. 3 videoa päivässä tästä kapua. Ja näistä pisimmät hiukset on sitten... Se on joko Bale tai David Silva. Silvalla on niinku tässä niinku... Näkyy enemmän hiuksia, mutta Silva on nykyään... Eikö se oikeesti tällä hetkellä kalju taitaa olla? Kun taas Baleillä on niinku tuolla takanakin semmonen... Miksi sitä kutsuisi joku? En mä tiedä mikä on se oikea termi periaatteessa. Mä kuitenkin... Oletaan, että Bale on vähän ehkä hiuksia. Joo. Me mennään kuitenkin niinku kuvien perusteella, vaikka siellä olisi oikeasti nyt kalju, niin silti tässä sillä on hiuksia, mutta siis niinku, mä otan kuitenkin Balein näistä. Musta tuntuu, että se on oikea valinta tähän twistiin. Noin. Bale valittu, Inform 91 Bale. On kuitenkin kova hyökkäjä myöskin. Ja sitten niin toista strikeria, Griezmann, Kane, joko Griezmann, silläkin on tolleen niin vähän... Silläkin on hiuksia kyllä jonkin verran, mutta myöskin Inzaghilla on jonkin verran fledaa ihan selkeästi. Higuain ei, Lukaku ei, Kane. No Kanellakin on hiuksia joo, mutta on Inzaghilla kuitenkin enemmän ihan selkeästi. Ehkä Inzaghilla on näistä eniten, se tai Griezmann. Mä otan Inzaghin näistä. Prime Inzaghi, kova maalintekijä, mutta teknisesti vähän ehkä rajoittunut, se on oikea termi. Mutta sit kuitenkin vasempaan laitaan. Nyt on muuten paha. Nyt on muuten paha. Amrabat ei ainakaan, Rashford ei, Martial ei. Lemarilla on hiuksia, mutta ei mitenkään hirveesti. Valitettavasti Akunella taitaa olla niitä hiuksia, että niinku, tai mikä idealle valita tähän twistiin tietenkään, mutta kyllä sillä on kaikki enemmän kuin Lemarilla. Tää on nyt vähän vaikeampi, kun ne dynaamiset kuvat on nyt vähän vaikeampi niin katsoa silleen, kun mitä tuommoinen perusko. Mä otan kuitenkin Akunia, niin joo. Koska twisti on twisti ja ei auta tässä voivotella. Mä niinku, tää on niinku taas varmaan ehkä jollain eri mielipiteitä kuin mulla niinku, kaikissa ei ole niin selkeitä. Täältä on kuitenkin Isko. Kyllä sillä on enemmän kuin Pjanicilla, tai Kevinillä, tai Markisilla, tai Pogballa, ehdottomasti. Eli Isko valittu. Ihan vaan normi 86 Isko-disko. Linkka kuitenkin Bailey, mikä on hyvä juttu. Ja sitten toka CM tänne, bang, bang, bang. Milinkovic, Savitsia, Badelien, Fofkorttia, Kisung, Yang, tai Young, miten toi laustaas? Yang. En mä oikeesti tiedä. Rojas ja Bajoer. Okei. Varmaan täällä on niitä hiuksia kyllä näistä, sanoisin näin. Joku partaakin löytyy, vaikka se toki auta tähän twistiin, mutta sillä kuitenkin on partaa, sanoinpahan vaan. Ainakin tiedätte nytten. Padeli valittu tost noin, ja sitten oikeeseen laitaan. Jarmo, joo, Cuadrado, ihan sale, Cuadrado, Juven kaveri, joo. Vaihdetaan sit vähän noita, vaihdetaan näitä, vaikka tulee +3 kemiä, okei, joo. Ja sitten LBtä seuraavaksi, Alaba taitaa, ei, Marcelo sittenkin joo. Eli Alaba olisi voittanut, mutta siellä tulee totta kai niinku vielä isomman pehkon omaava Marcelo, sen Festival Football-kortti. Toti olisi ollut vieläkin vempi, mutta kyllä tämä FOF-korttikin on kuitenkin kova, että 84 Pace, 88 Defending, 86 Physical, kyllä tämäkin niinku kelpaa. Elikkä sitten Marcelo valittu, sitten seuraavaksi se eka toppari siis. Tämä on nyt Partran ja Arauhon välinen taisto. Ja Brumankin oikeastaan, Brumankin liittyy kilpailuun, tai ei oikeastaan liity, kun tuollaista Partran on kuitenkin enemmän hiuksia kuin tuolla Brumalla. Kyllä tästä Partran varmaan vie. Tosiaan siellä on sivuilla vähemmän hiuksia, ehkä vähän kuin Arauholla, mutta sitten Partran on tuosta niinku päältä enemmän hiuksia. Kyllä mä valitsen Partran, Betis-versio. Hyvät linkit myöskin Laliikaa, totta kai on niinku jees. Akunia on nyt vähän tuolla tiellä, et se ei liikkaa kenenkään. Sitten olisi Alcalaa, Manolasia, Musaccio, ehkä Jimenez. Nää ei oikeesti niin helppoa, se niinku lyhyemmät hiukset on helpompi valinta kuin nämä pisimmät hiukset Foodrafti. Tää ei oikeesti ole niin helppoa. Kenelläs näistä olisi lyhyemmät hiukset sitten Anteeksi, siis pisimmät hiukset tietysti, ei lyhyemmät. Oh, se on Alcalan ja Jimenezin välillä. Mä sanoin, että Alcalalla sen takia, että sillä on tosta sivuilta paksummat kuin Jimenezillä. Mä valitsen Alcalan, noin. Ja sitten RPtä seuraavaksi tänne Roberto Viekoskaban, kyllä siellä on niitä hiuksia, enemmän kuin vaikka Piszczekillä. Eli Sergi Roberto, siitä valittu vielä avauksen Veska. Aika paljon Laliikaa, että Lalikaajilla on niinku pisimmät hiukset selkeästikin. Täältä on sitten, ei ainakaan Laliika tää Lopesta, että tää ei todellakaan, se on näitten kolmen välillä niinku tän Lodiginin, Tekinin ja Gilhermen. Tää oli prassi aikana Fifas, vissiin vaihtelut kansallisuutta Venäjä. Joo, kysyt on kaikki tuo juttuakin, mutta siis oli prassi aikana Fifassa, muistan sen. Mutta se nyt ei olennaista tähän valintaan liittyen.
Ehkä tällä, mä otan tämän, joo. Eli nyt on avaus valittu, meillä on Kemi 88, mikä on aika hyvä itse asiassa niin kuin twistil tehdyksi, ja 86 rating sitten, kyllä vain. Eli tässä on kivasti laliikaa, vähän Serie A:ta, ja sitten yksinäinen Akun, ja plus tää Veska, tää ei myöskään linkkaa. Eli tähän joku parempi Veska, joku kunnon laliika, koska on pitkät hiukset, olisiko mahdollista? Itse asiassa on, nimittäin tähän tulee Moja ja Adan, ja molemmilla on pidemmät hiukset kuin Rafierilla, Bravolla tai Eniamalla, ja näistä mun valinta on sitten... Sanoisin, että Adanilla on enemmän, koska edelleenkin tuosta päältä on aika lailla samaa tasoa, mutta sitten Adan on vähän tuolla niin kuin enemmän vedetty sivuun, mutta sitten tuosta sivuilta on Adanilla enemmän noita hiuksia, tai paksumpi. Mitkä olisi oikeita termejä? Mä en tiedä, sori, mä en ole mikään hiusekspertti. Mutta sitten ehkä täältä Van Dijk, vai Marcos Alonso sittenkin, kyllä se on kuitenkin näkyy tuota niin kuin piiskaakin tuota korvien läpi, plus tuosta päältä on, joo, Marcos Alonso, ihan selkeä. Selvä! Niin, ja Adan avaukseen. Nyt on 94 Kemi. Todellakin kelpaa. Toki ne kaikki päälle mitenkään parhaita, mutta Kemi on ainakin ihan hyvä. Sitten täältä taitaa olla Fazio. Fazio tai tää kaveri. Mä otan Fazion. Vähän siinä ja siinä. Mutta Fazio kuitenkin on meikä se vaan. Kumpikaan kuitenkin avaukseen, niin ei ole mitenkään niinku tärkeä vaan siinä mielessä, että niinku, se vaikuttaa kai tähän niinku tiimiin millään tavalla. Täältä Dele Alli taitaa olla. Tai Biglia. Tai Diarra kenties, ehkä ei kuitenkaan, se olisi Parta ja sitten Diarra olisi vahva ehdokas, mutta nyt on kuitenkin hiuksista kyse, valitaan täältä, itse asiassa Biglialla on ehkä enemmän kuin Dele Allilla. Aika tasan kyllä kieltä, mä otan Biglia, noin. En tiedä, teinkö NS väärän valinnan, mutta kuitenkin. Eriksen, Joao Moutinho, Andre Gomes. Nämä on oikeasti vaikeita, kun on aika basic hiustyylinen näillä kaikilla mun mielestä, ja silleen niin kuin vaikea sanoa, kenellä on niin kuin pisimmät hiukset tarkalleen, että... Itse asiassa tää on niin paha valinta, että mä otan tästä niinku silmät kiinni valinta. Mä en oikeesti osaa sanoa niinku tohon mitään, niin ettei kukaan pahota mieltänsä, niin sit otetaan silmät kiinni. Tää onkin oikein twistin mukaan, mutta tosta kuitenkin valittu. Sieltä tuli, no tällä ei ole ollenkaan pisimmät hiukset, mutta tää nyt tuli kuitenkin valittua, okei. Se oli mitä se oli. Uutta valintaa vaan, Harry Kane, Dybala, Salah ehdottomasti kyllä, silloin kunnon pehko tuolla päänsä päällä, joten, tai no päällä, miten se on, en mä tiedä. Vika subi kuitenkin tästä sit vielä, ja Giuliano Kante Müller, taas tää kaveri, ehkä tää on nyt meidän valinta myöskin, vai pärjääkö Müller, ehkä Müllerkin voi pärjätä tässä kabassa, koska sillä on kuitenkin tossa sivulta aika paksut hiukset. Mä otan Müllerin, mä en nyt tiedä onko tää korrekti vaihto, mutta ainakin mä sanon tän 95 Müllerin niinku penkillä, mä haluan ottaa tämän, joten mä valitsen myöskin, on tuolla kuitenkin hiuksa jonkin verran, niin Müller valittu tosta, tän totskortti. Täällä ei tullut paljon pelattuakaan, niin nyt sit menee varmaan testiin vaihdosta, 88 pace, 93 dribbling, 96 shooting sekä 98 passing ja 86 physical myöskin, kovia statseja kieltämättä. Ja joo, sit vielä 5 valintaa, reservipelaat valitsematta, mitä tulee tänne, tuleeko kunnon pehkoja, tänne me saadaan se on tämä kaveri, Barreca, Monacon laitapakki, joka on mun valinta. Neljänneksi vikavalinta tulee tässä sitten, tuleeko lisää laliikaa kenties. Ja me saadaan, joo, täältä on ihan selkeä tää Hübner, kyllä. Onko mitään lisää laliikaa? Ei. Täällä on vieläkin tää Akunia laidassa, mutta ei oo mitään parempaa. Onko Shadow parempi statsien puolesta? Siinä ja siinä. Mä subaan vaan tänne jotain niinku tilalle varmasti, jos ei tuu mitään parempaa. Katotaas. Mites Marcos Alonso? Sama Kemi, turhaa tuollaista pelleilyä. Otetaan kolmanneksi vikavalinta vaan tästä näin. Evra, Cancelo, Moses silloin kans... Eiköhän se Moses kuitenkin... No, vaikea sanoa niinku... Kun Moses on selkeästikin niinku tuolla takaa niinku aika pitkät hiukset, mut sit taas... Miten se on? Miten toi on niinku mieltäis? Sommer on kyllä ehkä enemmän hiuksia. Tommonen niinku joka puolta aika pitkät hiukset. Kyllä mä valitsen Sommerin tästä, kyllä. Ja jo toka vikavalinta lähtee, bang, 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 Dani Alves, Sansone, Janske, mitä lausutaan kuitenkin, Taliska ja Fernandes. Täällä ei ole mitenkään pitkiä hiuksia kenelläkään, mutta kuitenkin mun valinta täältä on tää Fernandes, on partaakin eniten, ja hiuksetkin pisimmät jo, kyllä, tai kaiketi pisimmät. Ei toi ole kans semivaikeeta, mut sit kuitenkin viimeinen valinta, meillä on nyt edelleen Kemi 94, rating 85, ja täältä sitten... Näyttöjä meitä pärähtää hopeita, kunnon piiska tulee täältä Boyd. Tää on itseasiassa kaikkein tän twistin paras pelaaja tähän niinku hiuksien pohjalta, niinku pisimmät hiukset. Tai no, Marcelo on kyllä aika pitkät myöskin, niinku tämmöset pörröset myöskin, mutta kuitenkin tää on myöskin ideali tähän draftiin, eli Boyd. Otetaan se penkille, koska niin pitkät hiukset ansaitsee niinku myöskin vaihtopenkin paikan. Tosta on Chatovin tilalla. Sitten otetaan Sommeria vielä, nouseeko rating, jos päivittää vielä, nouseeko se 86? Ei. Eli meillä on 85 rating ysinillä Kemiä, mä supaan sitten, mä teen alussa, että mä otan niinku Bailin laitaa, joo. Sitten mä otan Müllerin kärkeen. Joo, mä teen tolleen, ehkä. Kyllä mä varmaan teen tolleen, tai sitten mä voisin laittaa myöskin Müllerinkin laitaan. En mä tiedä kumpi on fiksu, ehkä tää on parempi kärjessä. Toi shooting 96 on niin vakuuttava, haluan koittaa tätä kärjessä.
löytyy 99 finishing, 98 composure, kuitenkin hyvä stamina, ihan vahvakin, mutta tuosta on myöskin Bale aikamoinen biisti kärjessä. Ja Inzaghi, se on kanssa ihan ok, se, iskee, niin kuin, se tekee maaleja, mutta se ei, ei pelaa mitenkään kovinkaan kaunista futista. Mitä sitten, se sijoittuu hyvin ja viimeistelee kaiken, niin se riittää mulle. Mutta nyt kuitenkin sitten vielä tästä manageriapöytä, kenellä on pisimmät hiukset, katsotaan, ja täältä sitten pisimmät hiukset on. No ei tääkään ole simppeliä, vaan tätä on harmaa hiuksi, Jackson Marlos, sit on Hagabo Arrasate, ja sit on vielä tää kaveri kilpailemassa Paciencia, tai mitä on ollut kuitenkin portugalainen kaveri. Täältä se on näitten kahden välillä, tämä ja sitten vikavalinnan. Otetaan tää kaveri, tää boostais kemiä. Ei se boostaiskaan, joo otetaan tää, kyllä täällä on pidemmät hiukset, ehkä. Vaikea sanoa, mut kuitenkin, nyt on 95 kemi. Että se toi boostas yhdellä, okei, ja sitten rating 180 squad rating toisin sanoen. Ihan decent kuitenkin twistillä tehdyksi, ei mikään tietenkään paras ikinä, mutta kyllä tällä pelaajalla jopa pärjää, jos mä pelaan hyvin, mutta tää toinen toppari, tää Alcala, 46 pace, vähän kyllä pelottaisi ihan rehellisesti, onko mun pitää vaihtotopparia laittaa sinne? Fazio, 30 pace, okei, kai mä sit pelaan tällä kaverilla. Ja siellä vaihdetaan noita päittäin, että on niinku Marcelo tällä laitella kuitenkin. Mitkä work rate? Medium, okei, 6'5 pitkä. Tää on pitkä, mutta muuta aika hirveä toppari. Mutta vielä opeta instructionit kuntoon, eli laitapakit stay back while attacking on valmiiksikin, paitsi tää ei oo, okei. Laiturit getting behind, ei stay forwardia kuitenkaan. Elikkä noin, CM:t oletuksilla ja hyökkäät getting behind ja press backline, kyllä. Tavoitteena on pitää hauskaa, ei ole mitään painetta tällä draftilla niin onnistua. Totta kai voitto olisi kiva tai finaalipaikka tai mitä vaan, mutta kuitenkin lähdetään seuraavaksi tsiikaamaan, että miten niissä peleissä oikein käy. Ja päivän ehkä vastustantusta, se on 4-3-3, ihan se standardin variaatio. Oli Totsea paljon, oli Totsane, Dipalas, David Silva, Walker, Otamendi ja Kolarov, sitten oli Messi ja Griezmann, Kevinin Foff ja Sokratis ja De Gea ja 92 rating sekä kemi. Ihan jees tiimi, parempi kuin mulla, totta kai mulla on vaan nää, ei ollut niinku pitkät hiukset, mutta ei liikaa taitoja, tai no ehkä joillain on, joillain ei niinkään. Ja peli on kaikki hyvin, eli Kevin puskee 2 minsaa pelattu ja vie ton johtoon, mahtavaa, kun just tästä mä halusinkin tätä pelata, niinku heti häviölle, mikäs sen parempaa, mutta ei siinä. Mietin tokalle puolelle, tästä sitten Cuadrado pallossa, kuljet vähän ylöspäin, ottaa tyhjät pois, sieltä löytyy Inzaghi, sitten Baleille palloa, ja Bale Inzaghille takaisin, sitten vielä Baleille, ja toi kaataakin ihan liian myöhässä taklaa Sokratisilla, ja se on sitten pilkun paikka, sieltä nousee keltainen kortti myöskin Sokratisille, niin kuin kohta näette, noin, tuomari on vähän myöhemmässä, tai niin kuin jäljessä, mutta kuitenkin pilkku, Inzaghi pistää pilkku varmasti vasempaan, laittaa toisen syksyyn oikealle, ja sinne niin, 1-1, tasoitusmaali tulee siinä, ja sitten mennäänkin johtoon seuraavaksi, elikkä, kunhan on tästä, juhlat saatu pidettyä, niin tästä sitten riistän taas kerran pallon. Müller, meidän CM, että se tässä vaiheessa ottaa pallon. Ja sieltä sitten Inzaghi pelaa Baleille, Bale löytää tilaa. Ja siitä sitten load driven etukulmaan niin kova kuvaan pystyy. Ja pallo verkolle ei voi edes tehdä tolle mitään. Ja 2-1, kyllä, kiitos. Mutta ei se näin helposti tule voitto kuitenkaan kotiin. Ei sitten niinku millään, että kyllä toi tulee vielä tasoihin totta kai. Mitäs muutenkaan, Dybala pallossa, sieltä sitten alkaa pelailemaan Messille, Messi kuljettaa laitaa pitkä, mä koitan ottaa kiinni, mutta Messi on niin sairaan nopea ja se murtautuukin kohta boksiin. Sitten sieltä tuleekin syöttö ja seuraavaksi pallo on maalissa, näin siinä vaan käy, että en päässyt tuohon väliin sitten mitenkään ja toi pelaa hyvän seinän, jota kautta Royce on läpi ja mä tulin Veskallakin vastaan, toppari ei ihan ehdi tuohon väliin ja toi tekee 3-2, mä valitettavasti myöskin se on myöskin tän draft viimeinen, elikkä kyllä vain. Mä hävin heti ekas pelissä, ekalla kierroksella tulee 3-2 turpaan pisimmillä hiuksilla. Elikkä niin ei ollut menestyksen puolesta hyvä twisti. Ihan hauska oli tehdä tää drafti, mutta gameplay oli lyhyt eikä kovinkaan mieluisaa myöskään, että eka roundin tippuminen, välillä näinkin, että aina ei vaan voi mennä putkeen. Tänään sitten oli niinku yksi huonoimmista päivistä tiukka matsi, oli 3-2 häviö ja oli kova tiimi vastassa ja näin. Eli jos sellainen foodraft sitten tällä kertaa, mitä tähän voisi sanoa oikeastaan? Kaikki meni pieleen tänään, että eka roundin exit ja näin sitten. Mä kokeilin pari eri variaatio tästä tiimistä tuossa ekan pelin aikana, että ensinnäkin mä supasin heti pois tämän Alcalan 46 pace toppari, ei kiinnostanut olla tuonne Marcos Alonso toppariksi, et sekä mikään tähtipelä ollut, mutta kuitenkin ehkä parempi oli siellä, en tiedä, en ole kokeillut tätä ollenkaan, mutta päätin niin kuin jättää kokemus. Sitten mä supasin Müllerin kentälle, alkuun mä pelasin täällä, mitä mä puhuinkin, eli niin kuin Bale laidalla ja Müller ja Inzaghi kärjessä, mutta sitten myöhemmin se meni sitten tälleen, että mulla oli Müller CM itse asiassa, Bale kärjessä,
ja vasemmalla olisi toi 85 Salah. Joo, tää oli niinku mun tiimi puoliaikatauon jälkeen, ja tää oli oikeastaan se paras variaatio, että täällä kuitenkin menin johtoonkin, mutta sitten en kuitenkaan pärjännyt sen pidemmälle, että loppujen lopuksi tuli kuitenkin niinku turpaa ja näin. Mutta tota noin, niin tää oli kuitenkin paras variaatio tästä, että Müller CM-näkin pärjäs ihan ok, se on kuitenkin high ja hyvä stamina ja näin, vaikka ei toki osaa puolustaa, mutta ei tää niinku Müllerin piikkiin tää drafti. Ehkä enemmän alakerran ylipäätänsä niinku oli vaan niinku huonompi tiimi kuin tollas, nyt on vaan niinku ihan puhtaasti niinku fakta. Mut klemataan nyt kuitenkin tästä ne paketit sitten, elikkä me saadaan täältä nyt sitten ekan kerros tippumisesta, me saadaan paketit 2 gold packia, premium silver players packi, kyllä kiitos, aivan mahtavaa settiä. Tuosta mitä mä voin odottaa, että en tiedä löytyykö sitä HB-päkkiä täältä, mulla on 48 päkkiä storessa jo. Tossa se on, okei, eli se näkyy kuitenkin täältä, hyvä. Mitä store näyttää kerralla vaan 30 päkkiä jostain syystä, mutta kuitenkin skipataan tosta noin ja katsotaan, että tuleeko minkään sortin kalliimpaa hopeita, vaikka kaikki niitä halvempi. Oo, meni klubiin. No, ei sitten tsiikatakaan. No ne on siellä klubissa. Duplicates, mä otan lalikalaitapakki Benitez, mä tsiikaan nopeet, oikeastaan wingbacki. Tonnin ehkä saa tästä, jos ei ole joku undercutannut. Tonni 200 olenkin tossa, joo, mä listan omani tasan tonnilla, noin, ja tunniksi vaan, sit jos on turkiliiga, itse asiassa tästä voi tulla jo pikkusen pätäkkääkin, elikkä sit on tällainen kaveri, no okei, toi ei myös, se voi discardaa, selvä, mites sitten Geiger, onko tällä arvoa, on tälläkin pikkusen, tonni oli tossa, okei, eli mä listan omani 850, ja mä en usko, että tää Nasuti myy mitään, mutta mä nyt siikaan ihan pikapikaa kerran, tässä nyt ollaan jo, eli mä discardaan nää kaksi opetta, näillä ei ole mitään arvoa, niin sinne vaan. Roska kori, ja sitten 2 gold packia auki viimeiseksi. Siellä on Team of Twig Iconit paketeista, tuisko jompikumpi niistä, ei ainakaan ekastu taula, tokas tulee, ehkä, en usko. Yleensä tuppa taula, tuo kuitenkin noin 2 hopeita, okei, ja ne on itse asiassa molemmista obisi liikaa. Eikö tuota Australiakastakin ollut, vai oliko tänä vuonna? Mä en ole ihan sitä varma. Mutta katsotaan myykö tää. Ei, ihan pikkusen, 9750, okei. Listan omani 600, on se parempi kuin ei mitään kuitenkin, ja sitten toi Meksikoliikakaveri. En usko, et myy juurikaan, ja aivan oikeassa lähitän sen klubiin oikeastaan. Sitten mä discardaan taas noin ja noin ja noin. Ja heitetään nyt tää duplicate pelaa, vaikka nyt siitä tuskin on enemmän arvoa kuin discardin siitä listoille. Ihan vaan, koska miksipä se ensin ja vastaavat klubiin, ja sit vielä viimeisen paketin kimppuun. Kyllä vain. Eli Müller-paketista, Tots Müller-paketista, no ei voi tulla, eikä tule taulua myöskään, okei, eli tänään ei tullut mitään, enkä ansainnutkaan, että tehtiin twistillä, meni huonommin kuin tyyliin koskaan, ja niin ansaitsin sitä niin kuin tasan nolla reo-pelaajaa niin kuin kultasta, ja niin myöskin just sitä tuli. Portugalin liiga HP Arango, tsiikataan pika Tondelassa pelailee, okei, ja ei myy, selvä, eli tänään ei kyllä coinseja. Ainakaan takaisin, jes, jotain hyvää, Realin kotikitti, mä tiedän tää myyskin pikkusen, mutta kuitenkin se on rippelis roppelis sinne, niin mä discardan myöskin ton ja sitten loputkamat klubi ja Davis listoille, näin on saatu ne paketit avattua, tulipa huikeita settiä, not, mut joo. Tämmönen twist ja tällainen drafti tällä kertaa, tää on vähän ehkä lyhyempi jakso, että gameplay on paljonko siitä seliteltävää, että 3-2 jokalla roundilla, näin se vaan menet, aina ei suju. Kuitenkin eiköhän tää video ollut tässä, että jos sä dikkasit tästä videosta, droppaa ihmeessä tää videon tykkäys, tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla, tässä vieressä on koko Foodraft soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata, seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkit on videon kuvauksessa tuolla alhaalla, se ois moro!